No niin, tervepä terve taas kaikille ja tervetuloa nyt tämmösen uuden, tai niinku uuteen sarjan alkuun. Te varmaan ehkä jo luittekin tuon videon nimen tosta Jallun tekki-tutoriaalit. Eli niinku tässä niinku sarjassa me periaatteessa niinku ollaan käsittelemään tämmösiä erilaisia niinku käytännön tekkit, koneita ja niinku tämmöstä koneistoja ja yritän niinku automatisoida kaiken mahdollisen. Ja te voitte jättää minulle semmoisia haasteita vaikka sinne kommentteihin, että mitä haluaisitte minun niinku yrittää tekevän. Ja minä voin sitten vaikka näyttää sen sitten seuraavassa videossa. Ja minä annan teille siitä kaiken kunnian, joka sitten sen kehitteli ja josta minä päätin ottaa sitten se haaste vastaan. Jotenkas, eli aloitetaanpa sitten tällä jaksolla, joka on automaattinen timantin tekijä. Ja te nyt olette nähnyt siellä Take It With Duncan, tai jos joku tästä kahtoo sitä Take It With Duncan-sarjaa, niin te olette nähnyt, että hän on tehnyt siitä oman Buildcraft versionsa. Ja minä nyt en ala selittämään niin kuin näin kovin paljon tarkemmin näitä tekit, että mikä on Buildcraft ja Red Power ja Equivalent Exchange, koska minä luotan siihen, että te olette pelannut tekittiin, koska te haluatte tämän nähdä. Niin, minä nyt olen tehnyt sitä tämmösen Red Power-version, ja nyt minä aion niin kuin näyttää, että mitenkä tämän niin kuin periaatteessa siihenkin pystyt tekemään. Ja tämä ei ole siis missään tapauksessa, tämä ei ole mikään halpa, niin minä käytän tässä aika lailla kalliita materiaaleja. Mutta minä luotan, että te olette pelannut tätä tekittiin sen verran, että teillä on jo nämä tarvikkeet valmiina. Joten aloitetaan, että me on koonnut kaikki ne tarvikkeet, mitä me tarvitaan tähän kristalliarkkuun. Eli tässäpä ne sitten ovat kaksi energiaa, tai niin kuin otetaan nämä sen kaksi energy condenseria, eli energian condenseria. MFSU, medium voltage muunta ja low voltage muunta ja vähän overclocker upgradeia, blaze rodeja, blaze powderia, pneumaattisia tupeja jonkin verran, red alloy wirea, blue alloy wirea, glass fiberia, 4 retrieveria. Ja tää on ehkä tää hankalin, 4 medium voltage solar arrayta, tai teillä voi olla ihan mikä määrä aurinkopaneeleita tai jopa ydinvoima. Mutta kuitenkin jatketaan. Timeri, battery box, red powerin versio, ei bat box. Diamond, eli timantti, vähän kiveä ja 8 kappaletta red powerin aurinkopaneeleita. Joten aloitetaanpa sitten tämän tekeminen, että niinku tää saattaa nyt näyttää aika lailla monimutkaiselta, mutta hetkinen. Muistinko me ottaa sinne maseraattorit? Enpä tietenkään. No jaa, ne päällyttyy onneksi täältä tälleen nopeasti. Me tarvittaa niitä onneksi vaan 2 kappaletta. Nyt meillä pitäisi olla kaikki, mitä vaan tarvitaan. Ei noin. Okei. Eli siis nyt meillä on nämä kaikki. Selvä. Eli aloitetaanpa nyt näistä ihan niin kuin ensimmäisistä asioista, mikä meidän pitää tehdä. Ensinnäkin meidän pitää kaivaa tähän tämmönen vaikka niin kuin kuopamme otetta jo tähän nämä kaikista tärkeimmät asiat jo esille. Näin, täältä. Eli me aloitetaan vaikka tähän kaivamalla joku semmonen, että mihinkä me haluttaa ne meidän maseraattorit. Et jos me haluttaa ne niinku tähän ja tähän. Me hakataan ekana nämä palikat pois. Sitten, otan mikä se oli. 2 palikkaa alaspäin, et ihan bedrockiin asti. Voit vaikka kaivaa tämänkin osan tästä pois, koska tää tulee helpottamaan tätä sun liikkumista aika paljon. Mä voisin oikeastaan pistää itseäni kyllä kreatiive modelle, mutta no joo. Ja sitten mie pelaan nykyisellä niinku versiolla, tai siis sillä 3.0.3, että en pelaa sillä tota noin niin nykyisellä versiolla. Joten siinä ihan vaan tiedoksi, mutta tämä ei vaikuta siihen ollenkaan. Joten, eli sä kun oot kaivannut tämän kuopan, sä voit vaikka asettaa tähän nämä palikat, ja sä voit pistää nyt ne maseraattorit siihen paikalleen. Poista nämä palikat, ja mene sitten tänne alle, ja aseta tänne tätä lasikuitukaapelia. Tällaisen nämä molemmille puolille. Sitten tämmösen suhteellisen pitkän matkan tänne päin, koska meillä tulee olemaan tässä vähän tätä työtä vielä edessä. Joten sitten se pistää tähän vielä tämän viimeisen lasikaapelin ja näin. Seuraavaksi pistää tota noin, ja me toivon, että se on nyt näin päin. Juu, kyllä se on. Eli low voltage transformerin, medium voltage transformerin. Tässä ei tarvi olla lasikuitukaapelia, mutta minä nyt oma tai itseni takia halusin sen siihen pistää. Nämäkin sitten pitää asetella oikein, että ei tarvi enää käsitellä näiden ruuvimeisselien kanssa. Sitten pistät sinun MFSUn tähän. Viet taaskin tätä lasikaapelia, tai tätä lasikuitukaapelia tänne päin. Hakkaa tästä tämän ruohon, tai no, mikä nyt ikinä palikka sulla siinä onkaan. Ja sitten levität
ne tällä tavalla. Tähän sä aiot sitten pistää näin sun 4 medium voltage solarreita. Ja nää antaa ihan pirun paljon virtaa. Koska kuten näette, tää kestää 10 miljoonaa EUta. Ja tämä tuottaa tätä aika lailla nopeasti. Me on itse tehnyt tämä ihan omassa maailmassa, että minulla on siellä 4 medium voltage solar arrayta. Joten eipä sitten siitä enempää. Eli nyt sulla on nämä täällä ihan virrassa. Seuraavaksi sinä jaat näille molemmin puolin nämä overclocker upgradeit. Näin. Nyt se voit myöskin sitten paikata ihan tämän kohan, koska seuraavaksi me aletaan sitten siirtymään vähän näihin Red Powerin asioihin. Täällä ei oikeastaan... ei olisi ehkä varmaan pitänyt tehdä tuota. Me otetaan tätä vaan taas. Tämä dörtti. Seuraavaksi me nimittäin otetaan nämä meidän 2 energy condenseria. Nämä sinä voit nyt siirtää jo ihan tänne, koska me ei niitä tule enää tarvimaan. Sitten otat pneumaattiset putket, batboxit, solar panelin, molemmat johdot ja retrieverit. Energy condenserit sinä aiot pistää niinku tälleensä, että siinä on niinku 3 blokin tilaa, että siellä on niinku yhden blokin päässä näistä. Ja sitten kuitenkin niinkun... niinku tavallaan 5 blokkia. Seuraavaksi sä aiot pistää nämä pneumaattiset putket tällä tavalla. Et niinku tälleen sä pistät. Ja sitten otahan, oliko se näin. Juu, eli retrieverit pistät sillä tavalla, että niinku tämä... tämä kirkkaampi väri on tässä. Eli tämä toisin sanoen tämä isompi reikä. Monet teistä saattaa ehkä käyttää Sfaxin texture-pakettia. Mie nyt aion käyttää tätä ihan vaan sen takia, että tää saattaa olla selvempi kaikille teille sitten aloittelijoille. Seuraavaksi laitat tästä me... otapas hetkinen, ei vielä mennäkään sille. Mitenkäs se... se meni just tuolleen. Ja... Ups, ei ollut tarkoitus tän noin. Laitetaan täältä aika taas päiväksi. Ja sitten laitat vaan tästä tätä pneumaattista putkea. Ja hyvä on millä tavalla sä saat tämän tästä kiinni, että painat shiftiä ja sitten pistät tuon tuo, jaa, karmiva musiikki. Sitten siirrät tämän tästä näin. Noin tuohon suurin piirtein keskelle ja sitten vaan jaat sen tällä tavalla sopivasti. Ja nyt tänne menee molempiin tasapuolin. Nyt sä aiot pistää tänne molempiin yhteen kohtaan blaze rodin. Eli nyt nämä niinku vetävät täältä energy condenserista, mutta pitää jo laittaa tännekin yksi blaze rodi. Ja tänne sinä aiot laittaa timantit, koska tällainen timantit sitten tehdään. Ja minä nyt tiedän, että monen teistä on varmaan silleen, no mehän voi vaan käyttää power floweria. Niin, mutta kun se on sillä tavalla minustakin aika tylsää. Vähän niin kuin se Duncankin selitti, että teketissähän niinku pitää vaan periaatteessa tehdä asioista vaan monimutkaisemmat. Sitten. Seuraavaksi alkaa menemään nyt vähän jo hankalampiin puolin, eli nyt on enää oikeastaan vain jäljellä, että mitenkä nämä saavat virtaa. Se me tehdään nyt sillä tavalla, että laitetaan tähän tämmönen, tarviikohan se? Sen ei muuta edes tarvi olla näin korkealla. Eli molempiin teen nyt sitten tämmösen aukon. Tähän päälle pistät palikan. Ja se voit jo oikeastaan tuoda tämän jo ihan tässäkin kohtaa ylös. Mut periaatteessa tässä on niinku vaan sillä tavalla, että sä liität ne tässä. Tässä taas ihan sama asia. Noin. Eli nyt tässä on niinku ihan täysin symmetrinen kuvio tuolla toisella puolella. Tähänkin taas pistät sitten yhden palikan, mie kerron kohta miksi. Ja tästä tuot sitten tämän johdon tähän sun batboxiisi. Sitten vaan ympäröit tämän näillä solar paneleilla, ja nämä on siitä hyviä, että nämä ei tarvitse edes mitään johtoja, että nämä niinku ottavat virtaa ihan toisistaan. Joten 8 solar paneelia, se riittää ihan tarpeeksi. Alkaa pikkuhiljaa ruokkimaan näitä, se ruokkii näitä retrievereita. Ainakin se pitäisi alkaa. Joo, kyllä. Tässä nyt kestää sitten omaa aikansa, mutta sepä nyt ei sitten haittaa. Seuraavaksi. Tällä tavalla, että seuraavaksi on sitten aika ottaa tämä meidän timerimme esille. Nimittäin nyt alkaa sitten näette, että missä niinku pulssissa nämä tekee näitä timantteja. Tällainen yksinkertainen johdotus vaan tästä näin. Ja tämän saa sitten aika yllättävän kompaktin muotton. Että kuten huomasitte, tälläkin mie kaavoin ihan liian paljon tänne ohi, että tämä saa niinku paljon kompaktimpaan muotton. Ja tässäpä tämä sitten periaatteessa alkaa olemaan jo ihan tällä erää valmis. Onko näissä miten paljon tätä virtaa?
ihan suhteellisen paljon. Me otan tähän sitten pistätte timerin, laitatte sen eteenpäin. Ja mie tuun sitten takaisin siinä vaiheessa, kun nämä ovat täysin latautuneet. Tämä on oikeastaan jo täysin latautunut, tämä on täysin latautunut. Nämä ei ole vielä saaneet virtaa. Ootahan me on tehnyt. Hopsista nyt on tullut virhe. Nyt on tullut minulla aika lailla tyhmä virhe tässä nytten. Eikä sitä älleensä näin, tähän pitää laittaa yksi palikka kanssa. No niin, eli nyt nämäkin alkavat saamaan virhe. No niin, katsokaa kun lähti jo nousemaan. That's what she said. Oikeastaan kaikki mahdollisin pakka pitää kyllä käyttää tuota that's what she said vitsiä. Ja sitten tietysti, jos te ette halua niinku tätä Red Alloy Wirea menemään täällä ympäristö, te voitte myöskin käyttää ihan vaan, anteeksi, Redstone Tubeja ihan. Mutta se on jotenkin, minun mielestä se on vähän hankalampi, joten kannattaa vaan käyttää tätä Red Alloy Wirea. Jallu suosittelee. No nyt näissä pitäisi olla kaikissa ihan tarpeeksi tätä virtaa. Sitten tietysti, tuohan voitte lisätä tätä näiden solarpaneeleiden määrää, siis se on ihan kaikki itsestänne kiinni, että mä voin tietysti ehkä vähän nopeuttaakin tätä. Tälleensä. Mutta siis niinku 8 on se minimi, mitä te tarvitte tähän. Eli nythän tuo alkoi nousemaan ihan kunnolla. Siihen taaskin kelpasi, that's what she said. Mutta nytpä te pääsette näkemään, että mitä tässä tapahtuu. Mutta minä nyt lyhyesti sen selostan. Nämä maseraattorit niinku, ne musertaavat sen Blaze Rodin 5 osan, joka sitten jakautuu tässä sillä tavalla, että ota, meidän pitäähän tänne muuten ne pistää. Blaze Powderia menee tänne. 2. No me ollaan joukkaan sitä sitten enempää. No me voidaan käydä nopeasti täältä pihistämässä nämä. Eli 2 menee tähän, mikä tekee sitten niistä näitä Blaze Rodeja. Ja tänne menee 3. Okei, eli nytpä alkaa olemaan kaikki on ihan kunnossa. Eli siis. Nyt kun minä annan tälle tämän Redstone Pulssin, nämä molemmat vetävät täältä nämä 20 Blaze Rodia. Jakavat ne tasan, ne menevät näihin maseraattoreihin, joka sitten maseroipi ne sillä tavalla, että siitä tulee 5 kappaletta Blaze Rodeja normaalin 3 tapaan. Samalla hetkellä myöskin, niin kuin samalla pulssilla, nämä imaisevat ne tuolta ja jakavat ne sillä tavalla, että tänne tulee 2, jotka tekee niistä taas yhden Blaze Rodin, ja tänne tulee 3, jotka on niin kuin suurin piirtein likemmät tonnin EMC. Joten katsotaanpas, miten tämä sitten toimii. Eli sieltä lähtee nämä meidän Blaze Rodit menemään. Näin. Alkavat nyt musertamaan niitä. Ja sinne näette, että 5 kappaletta. Sieltä ne lähtee tulemaan. Jakoutuvat. Ja sinne tuli taas yksi Blaze Rod. Tänne menee 3. Ja siellä katsokaa, miten nopeasti tämä tekee jo näitä timantteja. 6000, 7000 ja nyt tulee yksi timantti. Noniin, katsokaa. Eli näin nopeasti te pystytte tekemään niinku timantteja. Ja tämä on, minun mielestä tämä on nopeampi kuin Power Flower, joten se on sinänsä ihan hyvä asia. Eli tässäpä oli sitten tämänkertainen niin kuin tekki-tutoriaali, että jos haluatte jättää niin kuin kommentteja, että mitä minun pitäisi rakentaa seuraavaksi, niin ihan ilman muuta. Niin ja sitten ehkä yksi niin vielä pitäisi kertoa näistä Red Power Tubeista. Mennään vähän tänne kauemmaksi, että ei kuulu tuohon Maseraattorin hälytössä. Niin. Se on semmonen mahtava asia, että nämä ei niinku ylivuoda, että jos niinku vaikka maseraattori tulee täyteen, ne ei niinku ala sylkemään niitä tavaroita tuohon, vaan ne vaan pyssyy siinä, että se on sinänsä mahtava näissä Red Powerin tuupessa. Minä suosittelen niitä ehdottomasti enemmän kuin Buildcraftin niitä putkia. Joo, mutta tässäpä oli sitten tämänkertainen tekki-tutoriaali, että jättäkää kommentteja, jos piditte voitte panna tykkänappia, jos oikein paljon piditte, niin voitte lisätä suosikkeihin ne, kaikki on vapaaehtoista. Ja jos mietin tämän teidän mielestä vähän liian nopeasti, niin pistäkää sinnekin kommenttia, minä yritän sitten seuraavassa jaksossa tehdä vähän hittammin. Mutta niin, eipä tässä sitten mitään muuta, että kiitos kun katsoitte minun videon, minä olen Mr. Jallu ja me näemme seuraavalla kerralla. Varmaan Happy Wheelsin merkeissä. Joten heipä hei!